kaapissa on natsi. Anteeksi, mitä? Kaapissa on vaarallinen natsi! Ei täällä kyllä mitään ole. Mitä nyt näyttää tarkemmassa ajattelussa löytyvän muutama nahkahousumies ja reitti Narniaa, mutta eihän tuolla mitään natseja kyllä ole. Mutta saitte minut joka tapauksessa katsomaan. Jutellaan tästä. Tuo kysymys on kieltämättä erittäin kiinnostava. Kaapissa oleminen ja kaappinatsit. Mitä tehdä sellaisille? Tämä on loogisesti erittäin mielenkiintoinen kysymys siinä mielessä, että jos meillä on olematta kaapissa natseja, niin me joudumme jossain määrin manaamaan ilmoille ajatuksen kaappinatsista, ja sitten sen jälkeen me joudumme implikoimaan, että tämä kaappinatsi ei ole olemassa, ja tästä syntyy hyvin voimakas ontologinen jännite, joka koskee kaikkea sitä, mitä tapahtuu, kun ruvetaan puhumaan siitä, että jotain ei ole olemassa. Ja tämähän on sinänsä ihan kiinnostavaa, koska jos me puhutaan ontologiasta, niin se hyvin monesti puhuu siitä, mikä on. Ja tässä sitten syntyy hyvin helposti sellainen ajatus siitä, että no, mitä kaikki on, ja sitten me saadaan siihen yksinkertaisia vastauksia, kuten kaikki. Ja sitten ongelmana on se, että mitä tähän kaikkeen kuuluu, ja sitten kaikki mutkikkuus alkaakin, ja loppuelämässä voi mennä tämmöisten asioiden kanssa itkiessä. Mutta kun me ryhdymme miettimään, että mitä tarkoittaa, että kaapissa ei ole natsia, niin siinä mennään tavallaan saman kolikon kääntöpuolelle, ja silloin käsissä on pelkästään näitä ongelmia, mitä on juuri siinä, että mitä nyt ylipäätään tarkoittaa, että jokin on jotain tai ei ole jotain. Tämä tietenkin on semmoinen, että joitain ihmisiä tämmöinen onkin vaivannut niin paljon, että ainakin Kripkellä oli sellainen ajatus, että ei tavallaan puhuta niin tiukasti siitä, että ei ole mitään kaappinatsia, vaan tavallaan manataan esiin semmoinen mahdollinen maailma, jossa siellä kaapissa on natsi. Ja tässä todellisuudessa me voidaan tietenkin sitten ajatella sitä, että me ei sanotakaan oikeasti sitä, että siellä kaapissa ei ole natsia, vaan me tavallaan sanotaan, että siellä kaapissa on potentiaalinen natsi, ja se natsi on siellä ainoastaan potentiassa, mutta jeez, how do you know there was a guy in there? There's always a guy in there. Tai missään muussa tilassa, jolloin me päästään siitä, että me kuvitellaan jotain, joka on, ja sitten kuvitellaan jotain, joka ei ole. Vain tähän ei hän oikein pidä tästä jaottelusta, missä ei tavallaan puhuta siitä ei-olemisesta, vaan puhutaan vaan aktuaalisesta olemisesta ja potentiaalisesta olemisesta, koska hän näki, että oli myöskin olemassa niin sanottuja mahdottomia objekteja, jotka sitten olivat nimenomaan sisäisesti ristiriitaisia. Hän antoi esimerkiksi nelikulmaisen ympyrän. Kaappinatsi ei ole samanlainen looginen ristiriita. Joku voisi debatoida siitä, että onko hyvä kristitty semmoinen sen takia, että kristillisessä opissa jokainen on syntinen ja synti on pahuutta, jolloin me päädytään tavallaan siihen, että jokainen kristitty, joka tunnustaa olevansa kristitty ja on oikeaoppisesti kristitty, niin kuin kristityn tulee määritelmällisesti olla, niin ei voi olla hyvä, koska tämmöiset kristityt myöskin sitten tunnustuvat olevansa syntisiä, jolloin hyvä kristitty voi olla tämmöinen looginen ristiriita. No, joka tapauksessa nelikulmainen ympyrä ainakin on. Kaikki olemme tästä samaa mieltä, mutta tässä me huomataan, että jos me sanotaan, että siellä kaapissa ei ole nelikulmaista ympyrää, niin me ymmärretään, mitä sillä ajetaan takaa. Ja samanaikaisesti me tiedetään, että siellä ei potentiaalisesti ole mitään. Ja tämä tietenkin on hirvittävän kiinnostavaa, koska jos me ruvetaan miettimään tuon potentiaalisen kautta tämmöisessä kripteläisessäkin näkökulmassa, niin mun kaapissani on tavallaan ääretön määrä potentiaalisia natseja, mikä on jossain määrin omituista. Täytyy muistaa, että Kripkellähän tosiaan esimerkiksi yksisarviset ja muut vastaavat konseptit ovat myöskin näitä tällaisia mahdollisia konsepteja. Ne ovat ehkä vain mahdollisia jossain toisessa kuvitteellisessa maailmassa. Eli me voidaan nähdä tämmöisiä konsepteja ja kuvitella ne jonkinlaiseen maailmaan, niin sitten ne niin kuin potentiaalisesti jotenkin olisivat tuolla minun kaapissani kaikki.
onpa siellä aika ruuhkaista menoa. No ei se mikään ensimmäinen kerta tietysti ole, että joskus kun tulen töistä kotiin, niin sieltä saattaa sitten löytyä kaapista erinäköisiä tuholaistorjujia. Se on jännä asia, en ole kyllä tiennyt, että meillä niin paljon niitä hyönteisiä on, mutta elämä on tällaista. Tavallaan me tästä päästään siihen, että meillä on aika iso ongelma aina, kun me sanotaan se asia, että jossain ei ole natsia. Ja jotkut onkin vetänyt sen siihen, että oikeasti me ei voida puhua natseista kohteena, jotka ovat olemassa, vaan meillä on tällainen olevaisuus, joka sitten pitää sisällään erilaisia attribuutteja. Eli esimerkiksi me emme sano, että minun kaapissani on natsi, vaan on tämmöinen natsisteluominaisuus, jota minun kaappini sitten vain ei ilmene, ja näin minä pääsen kiertämään sen ongelman, että minä tavallaan luon konseptin, joka samanaikaisesti sitten ei mukaan ole olemassa, että on olemassa natsi, joka ei ole olemassa siellä minun kaapissani. Joo, mä en oikein tiedä, mutta nyt kaikki ihmiset rupeaa ymmärtämään, minkä takia mä näen niitä natseja joka paikassa. Potentiaalisia natseja. Te ette oikein ymmärrä tilanteen vakavuutta.